Moi! Miltä kuulostaisi, että saat enemmän rahaa ja varmat kaupat remonttia vaativasta asunnostasi? Meillä on tarkkaan hiottu konsepti, jolla olemme onnistuneet yli 500 kertaa ja haluamme tarjota osaamisemme käyttöösi. Remontoimme asuntosi upeaksi, maksamme kaikki remontin kulut ja kun asunto myydään, jaamme remontilla saadusta voitosta puolet sinulle. Et siis maksa mitään ennen kuin asunto on myyty. Olemme saaneet asiakkaillemme reilut 17 000 euroa enemmän rahaa ja remontoimamme asunnot on myyty noin 32 päivässä. Uskomme palveluumme niin paljon, että mikäli asuntoa ei myytäisi voitolla 12 kuukaudessa, ostamme asunnon itse. Sinun ei kannata myydä asuntoa huonokuntoisena, kuten esimerkistä huomaat. Töölön kohteessa asiakkaamme sai yli 23 000 euroa enemmän rahaa investoimatta itse senttiäkään. Laskemme tarjouksen arvioimalla ensin asunnon nykykunnossa ja hinnan, jolla asunto myydään remontin jälkeen. Sen lisäksi laskemme kiinteähintaisen remontin, mihin ei matkan varrella tule muutoksia. Kun asiakas hyväksyy tarjouksen, me hoidamme kaiken siitä eteenpäin. Sopimukset, suunnittelun, remontin ja kaikki käytännön järjestelyt. Palvelumme pitää sisällään kaiken avaimet käteen periaatteella. Remontin kesto on keskimäärin 2 kuukautta ja kannamme riskin mahdollisista yllätyksistä, kuten asbestipuruista tai lisätöistä. Remontilla on aina 2 vuoden takuu, joten voit olla varma työn laadusta. Pääkaupunkiseudulla on myynnissä yli 2000 remonttia vaativaa asuntoa, joihin remonttilainan saaminen on vaikeaa. Toisin on upeasti remontoiduissa asunnoissa, joista tulee markkinoiden houkuttelevimpia. Ne herättävät laajemman ostajakunnan kiinnostuksen, jolloin myyntiaika lyhenee merkittävästi. Ja tässä kohtaa vastataan muutamiin kysymyksiin, joita saatat pohtia juuri nyt. Palvelu sopii kaikille, myös kuolinpesille. Ainoa kriteeri on se, että asunnon tulee olla tyhjä koko remontin ajan. Jos asuntoa ei myytäisi voitolla 12 kuukaudessa, asuntotuotto ostaa asunnon itse. Asiakas voi myös vaihtoehtoisesti lunastaa kiinteähintaisen remontin. Voitto perustuu määräalennuksiin ja laajaan kokemukseemme yli 500 onnistuneen myyntiremontin tekemistä. Emme ota katetta remontista, eli asiakas saa remontin ja materiaalit jopa 40% markkinahintoja edullisemmin. Kun asunto myydään, asunnon omistaja maksaa välityspalkkion kaupan teossa. Remontti- ja asuntotuoton voitto-osuus ovat verotuksessa vähennyskelpoisia, kuten välityspalkkiokin. Oletko myymässä remonttia kaipaavaa asuntoa? Pyydä maksuton tarjous välittäjältäsi. Asuntotuotto on ratkaisu remonttikuntoisen asunnon myyntiin. Olemme ainoa palvelu, joka maksaa remontin asiakkaan puolesta ja antaa puolet myyntivoitosta asiakkaalle. Tervetuloa asiakkaaksemme!